54. Anteeksi, mikä? Tähtisen tie. Joo. 54. Onko tää omakotitalo? On. Joo, mitä siellä nyt tapahtuu? Joku tuli ikkunat sisään ja hakkaa puukolla mun mielestä, niin muakin on hakattu. Joku hakkaa puukolla. Kyllä. Kuka siellä hakkaa puukolla? Heti. Kuka siellä hakkaa puukolla? Tunneeko sitä? Ei se on pimeätä. Mä juoksin puhelimeen, kun pääsin. Mullakin tuo näkee verta. Joo. Ei nopeasti. Joo, laitan up. Onko teillä monta siellä? Meillä on myös 4 lasta täällä. 4 lasta? Kyllä. Jaha. Joo, tätä hetken. Mä menen hetkeksi pois linjoilta. Älä sulje puhelinta. Älä mene pois. En. Nopeasti. Kuulessa kun mieheni huutaa. Lähtikö se mies jo? Onko joku tulossa jo? Hei, mun täytyy... Amanda! Tuutko tänne puhelimeen? Anna katso tonne. Mä soitan poliisin sytytettiin, että... Ei oo siellä joku, tulkaa äkkiä, mun iskä voi huonosti. Tulkaa äkkiä. Iskä, älä kuole. Ei lopeta. Joo, halo? Niin, tulkaa äkkiä, mun iskä voi huonosti, Jouko. Joo, sinne on apu jo tulossa. Onko siellä joku aikuinen paikalla nyt? Äiti. Voisiko äiti puhua? Äiti, tuu. Nyt siellä puhutaan taas. Onko se tulossa joku? Joo, mä oon apua hälyttänyt. Mä vähän kyselen lisätietoa. Mikä on tilanne? Apu on koko ajan tulossa. Mä en tiedä mikä tyyppi se on. Se hajotti meidän tuon se takaovi. Se on mustat vaatteet. Joo, onko hän siellä paikalla vielä? Mä olen täällä, mä juoksin äsken ulos, jos mä menen sinne, se lähtee juoksemaan mun perään. Se meni takaisin, se aikoo tappaa mun miehen, niin se oli äsken vielä hengissä. Joo, missä se sun mies nyt, millaisessa tilassa sun mies siellä nyt on? Makaa siellä lattialla ja huusi äsken nyt hiljeni. Sun mies hiljeni vai? Halo? Älä itke, Amanda, hei se... Joo, siinä on apu koko ajan nyt tulossa, eli onko sun mies nyt ihan tiedottomana siellä makaa vai? Mä en tiedä, mä nyt keittiössä, mä katsomaan. Joo, missä se tekijä nyt on? Missä se tekijä tällä hetkellä on? No todennäköisesti siellä ei lähtenyt ulos jo. Ja makuuhuoneessa lähti siis. Ulos jo vai? En tiedä, siellä hiljeni. Jaha. Amanda, oliko se vielä siellä? Se lähti jo vai? Joo, sano vähän tuntomerkkejä, mä voin sanoa poliisille. Mustat vaatteet ja mitä muuta? Mustat vaatteet, semmoinen joku... Sanotaan, vähintään 180 senttiä pitkä, vähän aika tukeva. Joo. Se on semmoiset niin mustat vaatteet, semmoiset, ettei naamaa kokonaan näkynyt, ihan vieraan näkynyt mulle. Ihan vieras? Joo. Joo. Tuokaa nopeasti. Jos poliisi soittaa, sulla me voidaan lopettaa sitten. Onko tänne joku ambulanssi tulossa? On, ambulanssi on kanssa tulossa ja poliisi, mutta me voidaan lopettaa, niin poliisi soittaa. Joo. Noniin, tästä tavoittaa tästä sun numerosta, mistä soitat nyt. Joo. Noniin, me voidaan lopettaa poliisi. Selvä. Soittaa. Joo, hei. Hei hei.